Tänään olisi uutta YouTube-videota. Tänään pelataan Minecraft. Juu, elikkä Riku Andersen täällä. Ja nyt mennään mainaamaan. Viime mainauskerta meni aika hyvin. Toisesta suonesta löytyi 8 diamondia ja toisesta 3. Niin mä tein nyt tästä niinku lapioa ja kirveen ja hakuun. Miakkaa mä en tarvi, kun ei mulla oo mitään farmia. Eikä tästä zombit spavnaile ollenkaan. Elikkä nyt taas lähdettäis sit mainaamaan. Jos löytyisi lisää timanttia, niin vois tehdä toisen timanttipikin. No, meni liian alas, tuolla jo bedrocki. Tää on kai se 12 so. Mä en tiedä, voi olla 1 ylöspäin tai 2 ylöspäin tai 1 alaspäin tai 2 ylöspäin, mut ei se haittaa, kun luola kuitenkin on täällä. Se on aika pitkän matkan päässä kylläkin. Mut ei se haittaa. Samalla korkeudella pysytään kuitenkin. En mä tiedä. Mitäköhän täältä nyt löytyis? Tuossa on laavaa. Täytyy varoa. Laavan lähellä on yleensä timanttia. Tästä mä löysinkin timanttia. Tuolta, mutta ei sitten sen enempää. Siinä oli se 3 timantin suoni. 8 timantin oli yhdessä eri paikassa. Niin. Mä tuolta tullut varmaan. Mä tätä muistin, tuolla on ainakin 1 soihtu. Joo. Pitää muistaa puhua kovalla äänellä, kun huomannut, että tossa tulee pieni ääni tosta mun puheesta, vaikka mä puhun aika kovalla äänellä. Joka videona oon puhunut. Niin. Oho. Tuossa on laavaa. Okei. Tästäkin muuten löytyi timanttia. Onkohan tää luola nyt jo tutkittu loppuun asti, eli et mun täytyis lähteä mainaamaan lisää. En mä tiedä. Noin niin. Mitäs tässä nyt sit? Mihis menis ja mitä tekis siellä? Mihin menee? Mulla on ihan hämärän peitys tää koko peli, et ihme, kun edes tiedän, että toi on redstone. Miksi täällä on joka puolella laavaa? Eli tuolta mä tulin, kun UOlla on vain laavaa. Jos me jatkettais sitä tunnelia. Niin. Eiku. Löytyyhän täältä jotain. Eiks mulla oo? Ei mulla oo mukaan soihtuja. No voi. No nyt on kyllä paha. Mun täytyy hakea soihtui. En mä täällä pärjää ilman soihtuja. Miksi mä nyt klikkasin tohon?
Missä mä olen? No älä nyt mitään tollasia oot pystyttämässä tuohon. Nyt pitäis löytää koti. Täällä varmaan. Joo. Mutta mihin tästä päin? Onks täällä soihtuja? Ei. Joten mun koti on täällä päin. Joo. Nyt mä löydän. Eiköhän se oo täällä jossain. Joo. Tossa. Niin mä käyn nyt hakemassa ne soihdut, niin pistä videon pieneksi aikaa tauolla. Sitten... No... Mulla ei nyt oo hiiltä yhtään. On mulla jossain tämmöisessä. Yksi diamond. Miten mä sitä nyt käytän? Koht tulee yö. Mullahan on 6 soihtua. Mut. Kyllähän mä niitä kohta olisin tarvinnut lisää. Mä teen puuhiiltä. Ei riitä toi. Puuhiili tohon vaan. Niin. Onhan mulla hiiltä ihan hirveästi. Mitä mä sanoin? Mut mulla ei oo tikkui, koska mulla ei oo puuta. Mä käyn hakkaamassa puuta. En mä oo jaksanut. En mä ikinä jaksa käydä hakkaamassa sitä puuta. Oi ai. Onko nyt taas niin hankalaa tää eteneminen? Jos mä nyt taas pätkisin tähän kohtaan. Joo, elikkä tästä tätä koivua vaan. Tulee yö, täytyy lähteä kotiin. Mut missä mun koti on? Tuolla. No niin, ja taas turvallisesti kotona ja nyt nukutaan. Noin. Sittenhän näitä tikkuja. Ei kun koivulautoja pitää tehdä ensin. Vähän kaksi täyttä koivua, niin tuot, niin se kai riitti. Sitten ne tehdään ne, mitä ne on? Missä soihtui tässä on? Onko se edes soihtui? Missä on soihdut? Kyllä nyt pitäisi saada tehtyä niitä. Vai onko mun hiiltä? Ei kun ne jäi tohon, kun ei mulla oo tilaa. Mä teen kuoka siis. Nyt mä saan tehtyä. Mistä? Nyt tossa. Tossa. Nyt riittää kyllä. No. Tämmönen puki tulee aina välillä.
Tää puki nyt on paha kyllä. En mä tiedä. Noin, nyt mä pääsin taas tänne kotiin. Ja 30 soihtua. Onneksi mä sain nää tallennettua nää tiedot, et mun ei olisi tarvinnut lähteä uudestaan metsälle. Okei, mä seuraavaksi mä pätkin nää video ja sit kun mä oon siellä mainamassa, niin sit mä... Okei, ja nyt taas jatkuu, eli mä rupean tähän nyt eri paikkaan tekemään tätä. Sitten kun mä löydän jonkun luolan, niin sit mä jatkan videoa. En mä jaksanutkaan kaivaa sitä. Mä kaivan sen joskus muulloin. Mut sit mä löysinkin, että onhan täälläkin vielä tutkimatonta aluetta. Et turha mun on lähteä jonnekin muualle. Ja... No jos noi koalit nyt tosta ottais. Tää video oli vähän sellainen, että mä en nyt tässä oikein saanut mitään aikaiseksi. Huutavaa hakkailtu ja jotain koalia löydetty. Mä nytkin sitä ihan perusti sitä koalia. Mut jos ensi kerralla löydettäis Diamondia, niin olisi ihan hauskaa. Mut mä kaikkea jaksa. Kun näillä saa jo hyvän tulen tonne grilliin. Kestävän tulen. Missä mä tuolla. Noin. Niin nyt lähdetään vaan kotiin ja sitten voimme jo tähän lopettaa videon, että minä menin kauppaan ja ostin sieltä muumitikkarin, kun halvalla sain. Toi oli mun laulu nyt. Nyt just mä lauloin tän, et voi kuulostaa huonommalta tai paremmalta kuin se, mikä on tuolla musiikkivideona tuolla YouTubessa. Ja mikä mun introna on aina ollut joka videossa. Juu, elikkä siinä oli. Terve!